No, mitä Onni? Moi! Tässä olen. Mitä kuuluu? Huonoa. Kaksi askia menee päivässä. Se on noussut. Aha. Voi jumpe. Vaikka on yrittänyt lopettaa. Ei oikein ole onnistunut. Mä yritin lähettää sulle sen kahvittelu jutun WhatsAppin kautta, mutta sä et lähettänyt takaisin päin viestiä ollenkaan. Miksi? Katsotaan se maanantai, sitten voisi olla kahvittelu aika hyvä. Okei, niinkö? Niin. No sitä on pyydetty. Joo. Ja sitä pelijuttua. Niin, mutta katsotaan, mulla olisi sulle kahvia. Olisi tarjolla kahvilahajoitusta ja vähän keksiääkin. Kotioppain tästä nyt, eli katsotaan tästä lähdenkin. Miksi sä Vaija et vastaa mulle niihin viestiä? Mä en oo huomannut katsoa, niin, mutta nyt täytyy katsoa ja tässä näin mennään nyt. Katsotaan, niin otetaan tästä sitten ja mennään tästä kotioppain, kun toi nilkka vähän vihottelee, niin pitää kävellä vähän rauhallisesti.